Ja morjesta ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään jatketaan sarjaa, missä meidän Unrankedista Unrealiin Zero Buildissa. Lähdetään tänään Goldista ja tavoitteena on päästä Platinaan. Ja ollaan ekas matsissa. Mennään Brawlers Battlegroundiin. Taas sieltä saatu parhaan arin. Jatketaan sinne ländäämistä. Ja jossain kohtaa tätä videoa tulee taas näkyy se 1000 V-Bucksin kiva voittaja. Ja tässäkin videossa taas 1000 V-Bucksin. Ja ei kyllä tiedätte, mikäs tää meitsin ländi on. Vähän ehkä pieni epäonnistuminen, mutta tässäkin videossa on 1000 V-Bucksia, jos nyt kyllä te tiedätte, tykätkää videosta, kommentoikaa mitä vaan, ettei pitää olla se koodi tosiaan F-shopissa. Mä nyt 1v1 mappi favoriteissa, niin te ootte mukana, mutta mitäs mä trovaan tän landin kanssa? Okei, ehkä tää on strätti. Tää on joku ihan hullu vuori tässä. 3 chestiä, barrelei, aseet. Käy. Pitää taas tottua siihen, että ei saa rakentaa. Ja vielä fisi. Fisi on erittäin hyvä. Ja kaveri glidaa täällä. Kaveri glidaa tossa. En edes yritä kyllä tappaa ilmaa. Niinku tää on tää OG-vuori. Tää ei oo niinku lähtenyt. No natsaa käy. Katsotaas goldipelaajien taso. Serabuildissa. Silverissä oli aika käveleviä, ei ollut ongelmia. Katsotaan jatkuuko sama linja. Tässäkin. Sitten toi takasi ampuu ja ihan hyvää damagea ampuu, mutta ei tarpeeksi hyvää. Mua vähän jopa alkaa pelottaa tää, koska Zerobuidis on niin helppo kuolla huonommillekin pelaajille. Toi ei oo tappamassa ketään. Ei ketään, se oli Silveri, ei yllätä. Mutta, katsotaan. Mua oikeesti kiinnostaa, että minkä tason jengi tulee olemaan Elites ja Champeri, se varsinkin Unrealis. En oo ikinä ollut Zerobuildissa parempi kuin Goldi, joten seuraavasta jaksosta, tai jopa tästä jaksosta tulee ihan mielenkiintoinen. Ekaa kertaa Platina. Voisinko olla joskus ollut Platinas asti, mutta en siis oikeesti paljon pelannut. Joka videossa mä toistan tätä samaa, mutta... Mutta kun en oo, ja tää on vähän tämmöstä uutta, vaikka aimi nyt tottakai silleen säilyy, mutta tässä on kaikki strättejä ja näin poispäin, ja mä en nyt turnauksiakaan ihan liikaa pelannut, mutta jos tosiaan tiedätte jotain Zerobuild-kikkoja, jos on hyvässä ränkissä, kommentoikaa muuten missä ränkissä ootte, Buildis ja Zerobuildis. Musta olisi mielenkiintoista lukea, hei täällä on joku fight käynnissä. Tää osaa pelaa. Okei. Okay. Just tämmöttä tilanteet. Mä ressaa, kun mä oon lovia tulee toinen. Okei. Okay. Tosi hyvä shotin. Onks nää oikeet pelaajia? Ei oo onneksi. Hei! Mä jään näille boteille. Juu. Kiva kun botit ampuu tiukempaa kuin oikeet pelaat. Okei, okay, 4 fragia, 46 elos. Katsotaan toi bossi tapettua. Hyh! No botit on paljon pahempia Zerobuildissa, kun ei voi rakentaa ollenkaan. Suhteellisen stressaavaa, mutta jatketaan. Jatketaan ounaamista. Vedetään banaani. Tää banaani on erittäin OP. Vaikka tää on hyvä Zerobuildissakin. Tää on tää haulikko. Imppoi, mä en jaksa tätä haadesiin nyt. Ja tää hiilaa vielä valkos tää banaani. Tota mä en tiennyt. Tää on oikeastaan aika... Se on erittäin positiivinen asia. Tuossa on oikee vihu. Mulla on banaani bro, sä et oo... Pääsemme kun mä oon karkuun. Naps, viides tappo. Ounaaks mä... Salaa ounaamista. Onks tää vihu vai botti? Botti joo, hyvä. Älä osu mua joota, kiitos. Monta meidän pitää vielä tappaa näitä, että pääsee tappele sen botin kanssa. Tai bossi siis. Noni, se oli mikä, kiitos. Ja nyt pitää tappaa aresi. Outoa, että se spawnaa tähän, vaikka se toi pitää kaataa tuolla toisessa paikassa toi. Toi. No siis, mikä toi edes on? Se sen patsas tai semmonen. Se pitää kaataa tuolla, vaikka tää ite ares on täällä. Nyt meillä on
Meillä on aika lailla peli parhaat setit. Lähdetään jatkaa nopeasti vähän höpäilästi. Homma etenee. Tämmönen muuten alueella, ei ole alueella, mutta... Viis fragia, ottaa taas mopo alle, mopassa feilistä. Mopassa on erittäin paljon feilistä. Oh, tää vaan hänellä tää mopo. Grimin kolikko just tapettu. Mä oon olympiuksenkin kolikko on muka tapettu? Tarkoittaako toi sitä, että se on tapettu vai vaan, että se on niinku haastettu? Ai niin, mopon kyydistä pystyy ampua. Tähän on ihan sairas. Täydet bensa. Tää ei kuluta läheskään yhtä paljon kuin auto. Aika jees. Mä tää hyökkää olympiukselle. Olympius hyökkäys. Onks täällä jengi? On. Loppuks mun budit loppuun näköjään. Okei, kultainen tämmönen, tää on OP. Kaverilla on aimbotti. Rento. Halutaanko me tota? Kyllä me kai halutaan Zeus. Kyllä me kai halutaan saada Zeus tapettu. Onhan se kai vörtti. On se vörtti. Mä taas kaikki medaljonkin tässä pelissä. Tää vois olla jo kaikkien medaljonkien peli. Voitko jäädä? Kiitos. Kiitos. Tiputetaan tää, otetaan se nipu. Otetaan tää tästä ja lähdetään jatkaa matkaa. 6 fragia, 26 elas. Onks tuo? Grimi on haettu, okei. Okay, hyvä. Grimi on haettu, mutta Underworld ei oo haettu. No. Toi Siphoni on muuten häilyttömän hyvä Zeroboldi. Mä veikkaisin, koska... Tai se on tärkeämpi tässä kuin normi buildis. Meinaa, jos tulee third party fightin jälkeen, niin sä et pääse hiilaa tässä mitenkään, jos sä oot niinku avonaisel. Mut sit Siphonis tulee aika tärkeät hiilit. Fightin jälkeen, niin voi selvitä, jos tulee jotain uusia äijiä. Hei, tuolla on joku Zeus-homma. Miksi jengi ikinä käyttää Zeusta Zeron buildissa? Toi on niinku, no, varmaan kostautuu toikin kommentti. Yleensä kun mä sanon jotain tommosta, niin sit mä jään Zeukselle seuraavalla kerralla, kun semmonen tulee vastaan, mutta toivottavasti ei nyt, otetaan Lambo. Siin mopos ois ollu kyllä fiilistä, no. Mä tällä kertaa Lambolla. Tossa, joo, backeri tosta, tai voltti, juu. Otetaan mopo tosta, tossa näkyy mopo, eiks näkynytkin? Juu, mopo parkissa. Jatketaan. Miksi Grimin medaljonkin on tuolla jo? Mitä? Okei, mä haluun sen kyllä, mennään sinne. Toivottavasti kaverit tulee alueelle tuo. Pakkosana tulee alueelle, se tulee jossain tosta. Mä veikkaan tässä markkerin kohdalla aika lailla, mä tapan sen. Tai jään, mutta toivottavasti en jää. Mä olin muuten aika gold 1 alussa, mulla oli ehkä joku gold 10 prossaa tai semmoista, niin tää peli on kyllä pakko voittaa hyvillä frageilla, että päästään gold 2. Mut goldissa on mielestäni vielä niin hyvin ränkkiä per peli, että meillä pitäisi olla kaikki mahdollisuudet. Ei tuolla, se vaan se tappeli näköjään tuolla. Niin meillä pitäisi olla kyllä kaikki mahdollisuudet kolmella pelillä. Plattaan pääsemiseen. Okei, apua. Kaveri pysähtyikin. Tätä mä meinaan. Tämmösellekin äijälle voi jäädä, jos mä missaan ekan kudin. Ja nyt tulee uusi äijä. Ei oo yhtään hyvä juttu tähän kohtaan. Okei, kiitos, saa ajaa ohitte. Joo, okei, nyt. Tässä pitää keskittyä tommosiakin vastaan. Mä luulen, että se vaan jatkaa karkuun juoksemista, mutta se jääkin tuohon puun taakse. Kaveri vetää. En tiedä, pitäisikö tässä kohta alkaa kantaa bunkkereitakin. Kiitos. Joo! Toi oli kliini shotti. 318. En oo aikaisemmin vielä lähdy 318 damagea. Mulla on siis toi damage boosti medaljonkin plus kultainen snipu päähän. Hyvää yötä, kiitos pelin parhaat setit kaverilta. Tää on vastaan. Tää on siivet vielä kans tästä. Lähetään eteenpäin. Mä otan kyllä auton tästä ennemmin kuin siivet. Naps, 3 medaljonkia. Underworldia vielä alueella. Kaikki mahdollisuudet saada
kaikki medaljongit tässä pelissä. Mä en kyllä ite jaksa hakea sitä, mä toivon, että joku... joku vihu tekee sen mun puolesta. Niin sitten me saadaan rennosti 4 medaljongit ja chillataan. Mutta nyt pusketaan joku vielä taas. Tää auto on aika hyvä varmaan olla mukana, että voi käyttää suojanakin. Tässä nyt mun pitää alkaa miettiä kaikkia strättejä ajoissa, ennen kuin mä oon niissä hyvissä ränkeissä. Että sitten käy köpälösti siellä. Mutta toivottavasti nää tästä muodostuu. Mä en ole niinku vieläkään ihan varma, että onko se robuille niinku helpompi vai vaikeampi päästä Unrealiin. Koska buildissa siinä saa niinku oikeesti yrittää jengi tryhardaa sinne. Että sinänsä mä ehkä uskon, että buildi olisi vaikeampi, mutta Star Zero buildissa mä en ole ite niin hyvä. Niin tuleeksi joku limitti vastaan, että jengi alkaa oikeesti istua jossain vuorten päällä bunkkereissa tämmöstä. No, näkee sitten. Näkee sitten. Mennään Grimiin päin ja Underworldiin päin. Jos siellä sattuisi ole jotain jengiä. Miss jengiä. Täällä on ainakin tapeltu, joka on ihan loogista. Tää huomioon se, että Grimmin medaljonkin oli jollain kaverilla. Oliko se hyvä pelaa? Hei, ja nää on hyviä Zero Buildissa. Nää on Shield Bubblet. Noi on tärkeet. Noit pitää alkaa kantaa. Sit kun on hyvät pelaat. Miks tää ei muuten silloin kun käyttää tollasen, niin sit tosta Zeuksen medaljonkista ei mitään hyötyä. Onpa tylsää. Ei, kyllä tää silti vetää lujempaa kuin ehkä. Mutta se ei hyppää sille. Toisaalta se on ihan kiva se hyppääminen ihan. Ihan turha ja ärsyttävä. Mis kaikki vihut? Miks mä en löydä ketään? Taas. Mä alkaa vähän ärsyttää Fortissa tää midgame. Tää on nyt aika monessa videoputkeen, kun mulla menee midgameit siihen, että mä vaan ajelen täällä ympäriinsä. Ei vaan niinku tuu jengiä vastaan. 14 elossa. Pitäisikö niinku lisää pelaajia täällä mapissa vai mikä niinku toimis? Mä en tiedä. Mut ei vaan niinku, ei Publassa, ei rankedissä, ei näköjään Zero Build rankedissäkään. Ihan sama missä rankissa, niin ikinä ei midgameissä löydä pelaajia. Se on ärsyttävää. Toisaalta alue on aika iso ja 10 elossa, niin noin 13, mutta anyway. Niin sinänsä se on aika epätodennäköistä, varsinkin tää, mutta tässä huonommassa rankissa, kun aika monet istuu jossain puskas, niin sit voi olla vähän vaikea löytääkin, mutta esim. Tämmönen saarikin, ihan hyvä lisä, no niin. Mä niin sanoin, että kukaan ei edes tuu sinne, mutta niin me saatiin joku tänne sentäs. Missä se nyt on? Kaveri tuli ylös. Mitä se tekee? Tää niinku osas pelaa. Mä sanoisin, että toi osas pelaa. Toi niinku se kämppi tossa silleen fiksusti ja tuolla on niinku idea tossa pelaamisessa. Se hyppäs alas, veti fisiä samalla. Se teki käytös kaiken samalla tavalla kuin mä en tiedä vai taisiko se, että mäkin hyppäsin alas. Nyt näkyy vähän meininki. Hei tossa. Katolle ländäs kaveri. Tää on ihan clueless. Miten tämmönen äijä ländäis tänne päälle? Tekeeks tää 150 päähän tää? Okei, vähän korkeammalla pitää tähdä. Huh, toi on sulla hullu sotti. Olemmas. Juu! 214 metriä tällä snipulla. Okei, odottakaa, nyt tulee pelaus. Vai päähän vaan. Päähän vaan. Nyt. Peikkaas nyt. Ei, tylsää. Mut okei, toi oli mun snipuennätys. Tällä uudella snipulla. Toi oli ihan sairas. Tuolla on uusi kaveri seisoo paikallaan. Sanotaan toi päähän. Lähti liikkeelle. Okei, toi oli tyhmä missä. Mitä mä touhuun?
Naps. Sit sää. Naps. Naps. Toikin on ihan aito pelaaja, mutta vähän clueless aito pelaaja. On tästä fragii. 7 elos. Ollaan matkalla Gold 2 selvästikin. Se okei, toi 204, vaikka se ei ole niinku tyylin paikallaan. Ainakin mä ammuin sen silleen, että se on niinku paikallaan. 214 metriä päähän. Nykyisellä bullet dropille vielä tällä skopella. Tuo oli ihan sairas shot. Ainakin tuntui ihan sairaalta. Mulla on ollut tosi vaikeeta osua silleen vielä kauas snipulla. Sen. Näin tällä uudella seilin, kun se sitä huononnettiin sitä bullet droppia. Naps! Siis mun snipuaimi on, vaikka mä missasin ton ekan, niin jotenkin mun snipuaimi on niin paljon parempi sen jälkeen, kun mä oon pelannut sitä vaan snipulla Unrealia haastetta. Jotenkin tää tuntuu niin cleanilta, kaikki osumat. Jettä. Jettä! Tässäkin on niinku 3 päätä jo, en mä ennen ampunut 3 päätä per peli. Ja ei näin oo ollut vielä edes niinku ilmaisimpi. Et jos tämmöiseen jään ampuu pää, niin se ei oo ehkä niinku siistii, mutta tolleen muuta ollut 200 metriä tai liikkeessä. Siis okei, se reklessi shotti oli kyllä oikeasti hullu. Se oli niinku mun mielestä ihan älyttömän hullu shotti. Liikkeessä ja semmo, niinku silleen, että se ei edes pompannu ja päähän. En mä aikaisemmin tollasii osunut. Miss? Vaikka on tässä toki vähän missailtukin vielä, että on kehitysvaraakin, mutta mä kyllä tykkään näistä uusista snipuista. Näissä on fiilistä. Mutta missä meidän viimeiset viholliset on? Missä? 3 äijää vielä jossain ois. Missä nää piileksi? Jaksaisi etsiä puolta tuntia taas. Ei, tuolla näkyy kaveri. Ihan vilaukselta huomasin. Hei, tässä on toinenkin. Pää. Ei ihan pää. Ei kun se ei oo kaveri, se on sen botti. Okei, toi on sun sairasotti. Naps. Se oli ihan yrittävä pelaaja. Näillä kaikilla on kyllä botit mukana. Mä en tiedä, miten nää jaksaa. Ja, hei, mistä ton myyttisen drumkunin saa? Kommentoikaa. Mä voisin kyllä selvittää se, ei varmaan mitään ydinfysiikkaa. Mä en oo itse saanut sitä muuta kuin pelaajilta. Onko se on jostain täältä alueelta mun mielestä. Koska mä oon kuitenkin aina peli alussa tappanut sen jos. Tai, miks mulla ampuu itestään? Tää peli on kyllä niin täynnä bugeja viime aikoina. Se latausbugi. Onks tuo räijä? No. Latausbugi. Tää toi, että ampuu itestään, se kyllä voi olla kyllä mun hiirestikin, mut sekin on käynyt nyt aika useasti. Okei, nyt on vähän paha paikka. Huh. Tätä mä meinaan. Ja sit kun vihut alkaa olemaan vähän parempia, mä kuolen tollasissa tilanteissa. Joka kerta kuolen. Tolle ei saisi käydä, että mä menen loukkariin pelleille samoin kuin mä kommentoin jotain bugiasiaa. Liian lähellä, mutta no niin, vika 1v1. 17 fragia, hyvä eka peli. Katsotaan, miten nykyinen ränkkisysteemi kohtelee meitä. Välillä tulee 60% 20 tapon voitosta ja välillä tulee top 15 8 tapolla 100%, niin en edelleenkään ihan varma, että mihin toi liittyy. Toivotaan, että nyt meitä kohdellaan kuitenkin hyvin. Semmonen vähän päälle 100% olisi kiva. Onks toi niinku... Tarkoittaako se, että tässä kyydissä on joku? Ei. On se tos, moro. Äijä pelaa taksia. Miksi mulla... ei mulla ammu itestään, kun mä vaan yritin rakentaa. Se oli se ongelma. Nyt mulla alkoi lataa. Mulla oli vielä kuteja, kattokaa. Oliko? En mä tiedä, oliks mulla. Okei, voi olla, että ei ollut. Voi olla, että on väärässä, mutta 18 tapon voitto. Hei, no niin, kiitos. Katsotaan meidän ränkki. Lataas nyt. On jotenkin hidas tää lopetus. Mitä tää nyt antaa mun kaikki? Continue, no niin. Näyttäkää mun rankki. Ei, oltiin mä 35% kuitenkin. Mä olin vähemmän jostain syystä. Mutta paljon saatiin. Onko perus 102? Perus 102% se taitaa olla maksimi nykyään. Joten 37% Gold 2. Mennään seuraava matsi pari. Matsi numero 2. Ja nyt ehkä vähän tekee mieli mennä Grimiin. Koska, no, ei jaksa lentää tonne asti ja siellä ei varmaan yhtään vihojakaan. Plus,
toi myyttinen haulikko on myös aika kiva ja Grimmistä saa muutenkin aika hyvät setit. Ja siis musta tuntuu, että mä frägään enemmän snipulla ja haulikolla kuin tuolla arilla. Vaikka sinänsä luulisi, että Zero Boy, eli eniten frägää tulee arilla. Toisaalta mä oon ampunut myös enemmän snipulla kuin mulla. Vähän snipufantasiat mun snipu-sarjan myötä tullu. Joo, osaa puhua ees. Okei, mä oon paras ländi. Paras ländi chestille on harjoiteltu. Grimin omistaja nykyään käytännössä. Mitäs kaveri duunaa? Ländäkö se Tsepalle ländää? Kuoleman tuomi. Hugo Dudeson. Tää tosta kiino ei oteta näköjään. Mitä kaveri tekee tossa? 150. Mulla on yksi HP. Okei, Grimissä on näköjään ihan pellureita. Tuo haulikko, oo. Tuon mä haluu chestin tästä. Roomi käy. Vitsi, kun täällä ei voi rakentaa. Stressaa, pelottaa. Okei, Grimi oli action mesta, mutta tää oli vaikeampi kuin mä luulin. Mä pelottaa jokainen vihu toi 6 HP situationin jälkeen. Okei, barrelel fulli. Näitä ei voi vaan rikkoa muuta kuin pikakseemalla, enää on parhaita yhtäkkiä. Okei. Jahtaaks toi mut? Jahtaa. Johtaat väärää coveri, 11 HP! 11 HP, okei, 4 fragia, nää oli jokainen pelaaji, okei. Nyt mä voin sanoa, että se robot on ehkä jopa vaikeampaa kuin vaan snipulla. Koska jos nää pelaajat on goldissa jo tämmösiä, niin sitten mulla alkaa oikeasti tulee hyviä pelaajia tollon, kun mä pääsen niinku ränkkejä ylöspäin, kun tulee Unreal-pelaajia, niin eihän mulla ole mitään asiaa tappaa silleen jokasta. Tässä on ihan mahdoton voittaa pelejä sitten silloin. Tästä tuli ehkä aika pitkä sarja, mutta ei voi mitään. Ei voi mitään. Tapetaas muuten toi bossi, nyt. Miten tän saa pois? Te sanoitte, että tän saa jotenkin pois ilman niinku mitään. Joku kommentoi mulle. Tai joku on shiftia painanut, kun painan shiftiin, niin ei toi termali ei lähde. Vaikka sen kuulemma pitäis lähteä noista aseista. Jos tiedätte, niin comment. Banana of the gods. Tää on kiva itemi. Pitää alkaa oikeesti nyt miettiä, että Zero Boilissa mitkä on strättejä. Toki mä selvisin tossa, mutta jos mä oisin ampunut yhdessäkin tilanteessa yhden ohitte tai vähemmän damagea, se olisi ollut siinä. Se olisi ollut siinä lobby puolelle. Onnetaan sudet sitten. Okei, laitaan joku kaveri. Yksi. Meillä on HP-etu. Silloin snipu. Naps. Toi ei ollut mikään erityisen hyvä pelaa. Sillä oli kyllä joku snipu. Oliko tää millä skopes, mistä tuli toi skopen kuva? Koska en saa pelkästään snipu millä toi tulee. Toi kirkas valo, että joku skopee. Voitko nyt jäädä? Kiitos jäämisestäsi. Nyt on setit. Lähetään etenä. Siphon kolikko olisi kiva. Vedetään tosta yksi marjaa ja lähetään. Jos se on haettu jo, okei. Miks musta tuntuu, että mulla on nyt vähän parempi loppu kuin viime pelissä. Mutta se ei haittaa. Novella on vaan vähän lopussa. Ei anneta myöskään sen haitata.
Underworld-kaveri voisi tulla nyt alueelle. Se on mun mielestä tulos. Joo joo. Joku otti mun tretin vielä. Toi Slubarekka on muuten aika kiva. Aika kiva lisä. Lentää taas alas. Siit. Tos menee. Tos menee meidän. Ai että nyt. HG tästä. Tämmöiset bossarit on Seraboidissa niin opet. Naps. Naps ja Sipon medaljonki. Sipon medaljonki on mun. Ja kaksi pelin parasta medaljonkia saatu. Toki toi damagekin olisi ihan kiva. Ja sekin on haettu. Se on meidän seuraava. No ei ehkä seuraava kohde, mutta myös tämän pelin kohde. Oliko mulla viime pelissä kaikki? Ei tainnut. En tainnut saada Siphonia, koska kukaan ei hakenut sitä itsekään. En jaksanut sitä hakea, niin ei tainnut olla viime pelissä Siphonia. Hei, tuolla tapellaan taas. Radio pois, lähdetään puskee. Paljon olis mulla 18 tapa voittaa viime peli. Olisiko asiaa saada tästä enemmän? Tää olis vielä 13, 19, 28 mun lisäksi sellas. Ehkä. Mistä sen ammuttiin? Tässä näkyy niinku kahden äijän ammunta. Ei ne nyt vaan kadonnu oo vain. Eihän. Hei. Haloo. Sitten mun tiskikone pitää tää omituista ääntä tuolla taustalla. Toivottavasti tarkoittaa sitä, että se on valmis. Toivon muuten, että siitä ei kuulu mitään surinaa tässä. Tässä sillä välin. Mitä? Miksi tuolta tulee auto? Miksi tuohon uppos auto? Ton takia. Pikkas nyt vielä. Mä näytän ihan botilta tässä. Mä oon ihan botti. Mitä mä teen? Kaveri ostu baitti! Luulit sä, että mä oikeesti hiilaan, bro? Ei, mutta okei, mulla on oikeesti parempi. Parempi lobby tällä kertaa. Okei, tos mä pelasin fiksusti. Siis Zero Build on ihan shakkia. Tää on ihan mind gamesi. Tää on ihan mind games. Se kuka tekee virheen kuolee. Mä tein tossa eka virheen. Olin niinku erittäin lähellä kuolla. Onneksi oli dash, pääsin karkuun. Jos ei ollut normi vettä, ei olisi ollut dashia, mä olisin kuollut. Tossa mä sain dashillä beitattua sen onneksi. Tää ei ollut kaukana kyllä kuolema. Tää keskittyis erittäin paljon enemmän jatkossa fighteihin. Mut tässä on kyllä fiilis. Tässä on oikeesti fiilis tässä Zeroboidissa. Tos kana. Tuolla ei. Sekas yksi sprintti. Slaidi. Tommonen. Slaidi ja mä aloitin ampun, mä voitan. Kyllä. Okei, Siphon on tosi jees. Vähentää hiilitarvetta. Vähentää banaanin assuun ja lähdetään etenemään. Tää banaani on kyllä ihan hauska lisä. Onks tossa ei? Ois se siinä. Naps. 151 tommonen banaani plus slide. Mutta oli vähän botimpi äijä. Onks sun snipu mulle? Onks tää snipu? Ei taas. Onks tää ilmeen? En mikä toi oli, mutta snipu se ei valitettavasti ollut. Jatketaan. Mä jäin! Mulla alkoi lohtaa! Vai ammuinko mä 3 kertaa? Mä kyllä ehkä ammuin 3 kertaa. En mä jaksa. Okei, mä trovasin. Top 16 monel fraiki. Toi osas pelaa. Tuolla oli 7 tappoa. Ja mä puskin tyhmästi, niin se kostautui heti. Mutta okei. Nopee ränkuppi. Tää on positiivinen. Anna silleen hyvin ränkkiä vielä. Nops! Paljon mä saan. 94% näin nopeasta pelistä. Otetaan vastaan. Meillä on kaikki mahdolliset päästä ensi pelillä plattaa. No, mennään seuraavaan. Ei harmita toi ees niin paljon. Vaan 8% vähemmän kuin maksimipisteet. Tai maksimiprosentit vaikka 9.16. Outo ränkkisysteemi, mutta nyt viimeiseen peliin. Ehkä viimeiseen. No niin, 3. matsin parissa mennään meidän Bravelers Battlegroundiin. Siellä on ollut paljon huonotasoisempia pelaajia kuin Grimissä. En tiedä, oliks ränkistä kiinni. Jostain syystä en usko, että Gold 1 ja Gold 2 niin kuin tasoero olisi niin iso, että noi äskeiset pelaajat oli parempia vaan sen ränkin takia. Musta tuntuu, että Grimiin vaan ländää silleen paremmat pelaajat kuin tänne Bravelleriin. Olipa vaikeasti selitetty, mutta joo. Kuitenkin. Oli oudon hyviä pelaajia Goldiksi viime pelissä useampi. Niin kuin verrattuna siihen ekaan peliin. Katsotaan,
Katsotaan, johtuuko se rankista vai ländimestasta vai mistä se johtuu. No ton kaveri ländin perusteella. Se on ihan kuistilla. Katsotaan, pitääkö tää paikkansa. Pitää siis. Miks? Ja muuten tää haulikko ei oo hyvä. Tää haulikko ei oo hyvä. Zeroboardissa. Tajusin just. Tajusin just, että tää ei oo yhtään hyvä haulikko. Zeroboardiin. Mitä mä teen? Tossakin, jos mä olisin missannut, että mä olisin varmaan kuollut. Tää, se, että sun kolme kutiin, niin on pakko osua kaikki täydellisesti. Jos ei osu, niin sitten alkaa lataa. Ja tästä pitäisi vaan tottua siihen, että pitää vaihtaa SMG:n sen. Mut siinäkin menee aikaa, että vaihtaa. Tää ei oo oikeesti hyvä. Mä alan pelaa tuolla Princess Organ. Musta tuntuu, että se on parempi. Musta tuntuu, että tää on paljon parempi Zeroboardi. Tosta loppuu kuula liian nopea, vaikka toi tekee hyvää damagea, mutta mä kuolin äskeisessä matsassa siihen, että mulla alkoi lataa. Oisin ehkä kuollut muutenkin, en halua syyttää sitä, se oli oikeesti hyvä vihu ja multa tyhmä pelaus, mutta mulla myös alkoi lataa siinä. Et ehkä Frenzy Shotgunilla mulla on isompi chanssi selvitä tilanteesta, mutta täällä on selkeästi huonommat pelaajat Brawlerissa, mä en tiedä miksi. Onhan sinänsä Grimi, joo, vähän semmonen mesta, mihin kaikki ländää. Mä niinku OG tiltteri, mut silti. Outo tasoero silleen paikkojen välillä. En ois ajatellut, että näin iso, koska noi pelaajat tuolla puolella map oli viime pelissä oikeesti hyviä. Mä en usko siihen, että peleissä voi olla näin eri tasoisia pelaajia. Tänkin takia. Olipa nopeasti tällä kertaa tapettua nyt näin. Meillä spavnaa tänne. Boss, morjesta. Naps. Sit otetaan Ari. Laitetaan meidän. Eiks meidän ehkä ottaa toi pumppu, mut ei, on tää niin paljon parempi, että et on tämmönen hiilata, otetaan mopo alle ja lähdetään Zeukselle. Tää on mun Zeroboardlandi. Tää on tuttu turvallinen, tänne mä en oo ollut lähelläkään jäädä vielä. Tästä mä tykkään, että tulee hyvät setit, paras Ari. Grimis liikaa maailman parhaita mulle. Jatketaan kohti Zeuksen Mount Olympus. Tossa menee joku kaveri, vedetään sitten trickshotti. No ei nyt trickshotti, mutta tämmönen. Apua, jääks mä? Mä jään! Mä aloin pelleille, kun tässä ei saisi pelleillä. Tässä ei saisi pelleillä tässä pelimuodossa, voi jäädä tommoselle. Jos toi olisi ollut ihan vähän sen parempi, mä olisin taas jäänyt. Joo, pitää vähän keskittyä tähän tekemiseen enemmän. Mutta ehkä tää tulee tässä sitä mukaan, kun alkaa tilanteet kostautua. Ja hei, miksi mä en osu snipulla taas vaihteeksi yhtään? Pelataan tää tilanne vähän fiksummin. Se meni tohon puskaan, eli ei puske tästä vielä heti. Me aloitetaan päästä tohon vuoren päälle. Vähän silleen suojaa käyttäen. Meniks tohon puskaan? Eikö se mennyt siihen? Kuvaa se meni tonne taakse. Joo, ja nyt meillä on ammu. Noni, kiitos. Ja mä osun, noin. Nyt se joutuu ja lähtee juokse. Sitten mä osun toisen, ja sitten mä tapasin Arilla. Noin! Noin pelataan tilanne fiksusti, mutta kun tässä jokaiseen fightiin pitäisi keskittää tolleen, jopa Sergeant Aim 91 vastaan. Mutta ei tossa ei ole niinku mitään chanssiä, että mä olisin kuollut. Niinku nolla chanssiä. Otetaan taas 4x niinku, musta tuntuu, että tää on Zeroboardissa hyvä. Kun muutenkin mä oon alkanut tykkää tästä. Tuossa takan hiipi joku, ihan kuin olisin nähnyt. Näin oikein. Mistä se? Mitä? Kaveri on ihan sekassa. Mitäköhän kaveri duunaa? Pikka. Mikä shotti? Nyt mä voin puskea. Sitten se tekee noin ja mä tapan sen. Okei, mä alan löytää sitä, että miten Zeroboardia pitää pelaa. Mä alan pikkuhiljaa löytää. Otetaan pumppu, mä luotan sen. Hyvä shotti pumpulla plus Ari on parempi kuin vihreänä toi. Tää on kuitenkin pinkki pumppu. Jatketaan. 5 tappoa, 39 elos. Hyvä peli tulossa. Tarvin kai jonkun 60% siihen, että pääsee tonne plattaan.
Joten on aika, ollaan aika lähellä. 5 fragia. Muutama placementti, muutama tappo, niin pitäisi olla siinä. Äsken oli 9 tapon top 16, oli 90%. Toi on mun mielestä niin tyhmää, että 9 tapon top 16 on vaan 8% ero 18 tapon voittoa. Tossa ei niinku mitään järkeä. Ei niinku oikeesti mitään järkeä. Mutta mennään Grimiin päin. Tappelemana parhaiten kaa taas vaihteeksi. Tuus pitäisi olla mopo meille. Noi vitsi, tohon spawnas noin niin ärsyttäviä. Zetabuildissa vielä astetta ärsyttävimpiä. Mä en jaksa tapella teenkaan. Ja mopo ei oo spawnannu. Noi ei lopeta rännäämistä. Ei ikinä. Tohon lännäs joku äijä. Tulee alas. Ei kun noin jahtaa mua oikeesti. Miksi noin jahtaa mua? No missä? Jää, kiitos. Miksi noi botit oikeesti jahtaa mua? Ei kun toi on ihan sairas, tossa ei mitään järkeä. Tossa ei mitään järkeä. Siinä on vieläkin ampumaan, ei kun toi ole pelaaja. Ei, se on botti, mut hei, sitä ampuu pelaaja tuolta. Mitä mä missä sen? Vikas nipu kuule, piikka. Piikkaa mut. Peikkaa mut. Ei toi botti ihan oikeesti ampumaan edelleen. Piikka vähän. Mä voisin osuttaa varpaa sen, mä en halua. Mun osu päähän. Jatketaan. 7 fragia, ei ku. Miksi nää johtaa mua? No te ite halusitte. Tätä. Oma syy. Syy-seuraussuhde. Oisitte voinut chillata siellä, oisitte pitänyt teidän aluekortit ja kaikki, mutta ei pitää. Tää leikkiä Jeesusta. 120 mun fragi. Siis miksi tällä puolella mappi on tämmösi ihan käveleviä? Ei nyt mua pelottaa. Okei, ainakin mä sain snipun kuulaa. Hiilitauko, kaveri tuli tapettavaksi. Ei tullutkaan. Mä tuli. Tää on ihan botti. Miks? Miten mä en osu nyt snipulla? Menin sanoin, että 4 on hyvä. No nyt mä voin kiinni, että se jää noin. Vähän jotenkin epävarmaa meininki silti, mut 10 tappoa. 10 tappoa on tuolla mopokin meille. Hyvä. Olipa paljon jengiä tässä. Mukavan paljon pöhinää. Mä olin siinä yhdessä kohtaa midgame-meininkien puutteesta. Nyt ei puuttunut. Mä veikkaan, että nyt me ollaan varmistettu myös platina. Pelataan peli loppuun. Vaikka sinänsä siinä ei mitään järkeä. Mä olen aika lähellä sitä maksimia 102%. Niin mä tuhlaan vaan aikaa käytännössä rankedissä, jos mä pelaan niinku loppuun. Jos mä niinku haluaisin nyt jatkaa rankedin pelaamista rankin takia, niin mun kannattaisi kuolla. Ja mennä seuraavaan peliin. Joka on ihan tyhmää mun mielestä Fortilta, että ne on tehnyt tälleen. Että tämmönen 10 tapa. Peli on yhtä hyvä kuin voittaa, vaikka on top 20. Ja kun ajallisesti tää on niin paljon pörtimpää olla etsimättä näitä vihuja tässä. Naps. Mä missään tää. Ei kun toinen tuli ihan liian alas. Tää tyhmästi skopettu multa. 11 fragia. Ikävä kyllä, ei haittaa vaikka jään nyt. Ei haittaa yhtään, mä oon platinas jo. Juuu! Toi oli kliinisotti. 320. Eikö se ollut 318 kultasen? Miten 320 epikin? Hyh, mikä pää. Aina välillä tulee tommosia väläytyksiä. Vaikka mä missailen helppoja, mut sitten on ollut pari ihan hullua snipusottia täs matches. Hei, kana lopeta sekoilla. Tää on mopo takaisin alle tuolta ja jatketaan matka. Hei, tuolla 2 medaljonkin, Siphoni ja Grimi. Ne mä voisin hakea, vaikka mä en tiedä otaks mä sitä Grimi haulikkaa. Musta tuntuu, että mä en välttämättä edes halua ottaa sitä. Ei se ei oo. Mä just katsoin, että mulla ei ollut kuvaa päällä. Mä alttäpäsin tarkistaa sen ja siinä aluksi näkyy se, että ei mä en kuvaisi. Mä en saada sydänkohtauksen, mutta onneksi kuvaan. Joo. Mutta mä en tiedä, otanko mä sitä Grimin haulikkoa. Siinä on vaan se 3 kutia, niin musta tuntuu, että se taas voi tehdä mulle tepposet. Hei, tältä kaverilta me se saadaan. Kunhan mä osun. Mä en osu.
Okei, tossa oli pian timebotin makua ehkä. Se puskee läpi joka kuulema. No ei voi mitään. Pitää enemmän käyttää tota. Ari, toi on oikeesti hyvä. Ari on oikeesti hyvä. Miksi toi on ollut? Niinku aah, tääkään ei ottanut. Sitten sillä on Frenzy Swordkani. Niin vihreä. Täällä kaveri oli Grimin. Eiku ei ollut. Sillä oli Siphon. Joo, eiku. Tää oli Siphon kolikko kaveri. Ei mitään. Mä katsoin, että se oli Grimin kolikko ja se... Ja se käytti ennemmin kuin haulikkoa, niin tää vihreä. Vihreät Frenzy, mutta olin väärässä. Täällä on meidän Grimin kaveri. Käydään hakea se siltä. Ja mietitään sitten, kumpi on parempi, pumppu vai Grimi. Ehkä se Grimi on kuitenkin parempi. Pitää vaan muistaa se, että siitä voi loppua kuulla tosi helposti. Mistä ei jää? Pitäis olla jossain ihan tässä. Onks täällä? Tää on joku beitti. Juu. Arvasin. Arvasin, että toi on beitti. Onko toi kuultainen Frenzy? Ei, mutta tää on viiden kunnin. Tää on hyvä. Tää on parempi, kun se myyttinen tää kultainen. Eiku hei. Mikäs ois nyt mun pelaus? Näin. Kaveri sekoo. Hypätään. Ja 200. Naps. Jatketaan 14 tappoa. Se on kaikki tapettu 120 tapon peli. Crazy. Joo, tää viiden kuulan, mikä tän nimi on? Gatekeeperi, taktikali. Mä en tiedä, miksi tätä kutsuisi silleen helpoksi. Uusi haulikko, mutta kuitenkin. Tää on oikeesti parempi, tää kultainen viidellä kuulalla, kuin myyttinen kolmella. Mä oon erittäin varma siitä. Meillä on, no valitettavasti olympyksen tota ei haettu. Ja taas mulla on puidesta. Kiva, mun hiiri oli tälläin kädessä. Jatkaa vielä. Joo. Nyt mä kyllä itse asiassa veikkaan, että tää on mun hiirestä kiinni. Voi kyllä ehkä me... No en kyllä tiedä. Ei mulla autoklikkaa kyllä missään muualla kuin Fortis. En tiedä, outo. Outo. Lähetään pädiin. Lähetään saarelle päin vaikka. Onpa iso alue taas ja vaan 7 mun lisäksi elossa. Musta tuntuu, että tässä menee aika kauan etti. Loki tekis mieli hyppää vaan falliin, koska mä oon jo saanut sen mun maksimi 102%. Eli tällä ei mitään väliä, tää on ihan oma ilon pelaamista. Tää loppuu, että otetaan nyt kuitenkin kolmas voitto tästä. Tuolla on saarella on kaveri. Aika kiva, että se ravuillisi jostain, josta jengi menee niin aika paljon saarelle. Musta tuntuu, että normi ränkkelis melkein ikinä ei näe jengiä saarelta, ainakaan bubblas. Tää on mukava, että tässä kaverit menee tänne kuitenkin. Missä se on? Se on kellarissa ottamassa. Fiksu kaveri. Mä oon fiksunut. Mä tiiän nää tempot, bro. Hyvä yri. Vaikka antaa kyllä respektit yrityksestä, mutta ei toimi valitettavasti. Jos ihmettelette, että saarta otetaan ja ketään ei näy, niin toi kulma on aika yleinen. Joku mitä? Meillä on... Yksi ei osaa kuolla ja silti mahdollisuudet. Mä laskin väärin. Tarvitaan vaan 5 tappoa ja 6 mun lisäksi elossa. Kaikki mahdollisuudet 20 tapon voittoon. Kyllähän tässä sitten on ihan meininkiä pelata tää loppuun. 20 tapon voitot on aina erittäin kivoja. Varsinkin Zero Buildis, niillä on jopa enemmän fiilis kuin Buildis mulla nykyään. Tässä mä en oo niin hyvä, että sopii koko ajan. Koko ajan uutta niitä. Parinkytä tapon voitot on tosi kivoja, kunhan nyt en trovaisi. Joku riftailee tuolla. Onko jopa 2 riftaajaa? Se olisi aika positiivista. 3. rifti. Mikähän tuolla nyt tapahtuu? Outoa jopa. Outo meininki. Mitä riftaatte? Vieläkin vähän kurkkukipeä, varsinkin kun puhuu tälleen, mutta... Onneksi en tullut. Mä olin ihan varma, että nyt mä tuun niinku pahemmin kipeäksi. Mutta varma, että mä oon jonkun viikon kipeä, jos on enemmänkin. Hei, nyt joku riftas. Riftas taas lennellään tämän kaverin kanssa. Missä se menee? Näinkö mä väärin? Voiko se kana, joka riftaa? Ootis tosissaan. Kana beittas mut tulee takaisin. En mä jaksa. Noi kanat tyyliin riftailijat, mut tossa näkyy vihukin. Joo. Voi olla, että mä oon väärässä. Mä oon aika varma, että toi kana riftas. Mutta tänään heräsin, niin ei oo niin kipeä olo. Eilen oli semmonen ihan, että huomenna on tosi kipeä. Hei, nyt pitää keskittyä. Mutta
pasut Arille. Joo joo, siis tää Ari on ihan sairas, tätä kannattaa. Tää mut tees midrangeista on ihan hullu, täällä vaan. Mutta niin, niin eilen oli ihan semmonen olo, että on niinku kipeyden eka päivä. Sitten ärsytti. Olin ihan varma, että tänään herään jo kuumeessa, mutta tänään mä niinku heräsin jo, mua niinku ärsytti. Mulla oli vähän kylmä, mä olin, että joo, se on siinä, mutta ei ollut silleen kuumeinen olo. Kävin suihkussa ja sit söin aamupalaa, testailin, vaan ihan fressi fiilis. Tässä ei tule ollenkaan niin kipeä. Sitten kävin jopa vähän ulkona kävelemään, mutta ei vieläkään oikein kipeä olo. Tulin takaisin, söin ja niinku freshempi. Paljon freshempi olo kuin eilen, mikä voisi tarkoittaa sitten, että huomenna olisi vaikka jo terve. Se olisi erittäin jees. Niinku kokonaisuudessaan. Koska nyt vähän silleen kurkku vielä kipeä, mutta ei ole semmoista. Eilen mulla oli, mä kuvasin eilen sitä sadan tapan videoa, mikä tuli tänään. Ja mulla oli oikeesti semmonen, ja kun mä editoin sitä varsinkin, mulla oli vähän semmonen nousi kuume olo. Ja silleen ihan pönähtänyt, köllähtänyt, kumahtanut, pönähtänyt, pölähtänyt. Mikään noista sanoista varmaan tarkoita mitään, mutta anyway. Semmonen fiilis. Mutta nyt olen ehkä voittanut päivän flunssan. Mä en oo ollut edes pitkä aikaa kipeä, hei, se ei tarkoita, että pitäisi tulla nytkään. Silti. Tuntuu, että nyt on taas aika paljon kaikkia viruksia liikenteessä. Tuntuu muutenkin, että nykyään on paljon enemmän, koko ajan joku uusi virus. Ja koko ajan kaikki kipeänä. Syksyllä ja keväällä, syksy flunssa, kevät flunssa. Nykyään tuntuu, että jokaisella kuukaudella oma flunssa ja oma virus ja kaikki. Ärsyttävää. Vihan olla kipeä. Ja sit kun on terve, niin ei osaa arvostaa ikinä sitä, ettei oo kipeä. Tai ainakaan mä silleen kunnolla. Ja sit ärsyttää niin paljon olla kipeän. Tää kaveri on lost. Nene Zeus. 17 tappoa, 4 mun lisäksi elossa. Onks meillä kaikki? Meillä kaikki mahdollisuudet 20 pommia. Serabuillis. Tässä on fiilistä. Tässä on tosi paljon fiilistä. Mutta miss jengi, mitä jengi? Ei näy jengi. Siis vieläkin toi mun pesukone ääntelee tosta jo astian pesukone, tiskikone, mikä onkaan. Tää ei juttele. Taas ihan rennosti vaan. Ihan rennosti lupa ottaa. Mihin me? Ei, kyllä se tossa sekoilee. Hei, tuolla on joku ihan bottis. Miksi se mun viime peli oli ihan täynnä maailman parhaita? Osaatteko sanoa? Ihan täynnä maailman parhaita pelaajia. Gold 2 randomisti. Gold 1 ihan bottei. Gold 3 ihan bottei. Gold 2 Unreal pelaajia. Mitä? No on tääkin näköjään. Äijä on movement ja Unrealista. Mitä? Te sä oot hengis, bro. Joo. Se ei ollut ampumassa takaisin kyllä. Ei niinku edes suunnitellu ampumista. Lataustauko. En halua ottaa Stormista. En halua, kiitos. Kiitos. Mä jätän vuoden päälle. Vielä jossain pitäisi olla kolme kaveria, joista kaksi pitäisi saada tapettu. Tuolla näkyy yksi, mikä tarkoittaisi jo sitä, että jos mä voitan, niin mä voitan mitä luultavammin kahdellakin. Mitä mä näen? Vai onks tossa niinku... Näekö mä tiimaa? Vai onks toi sen botti? On toi kai sen botti. Joo, on toi botti. Kattokaa. Tehdään temput. Naps. Nyt mä opin tää sprinttihomma. Sit slidis ja päähän. Ai ei body. Ihan cleani haku. Naps, 19 tappoa. Eli jos me voitetaan peli, niin kaiken järken mukaan se pitäis olla 20 tappoa, jos vikaan ei kuole Stormi. Vaikka nää tappelit. Niin, jos voitan, niin myös tapaan luultavasti viimeisen äijä. Mikä tarkoittaa, että venari Serubuillissa. En oo varmaan onko vetänyt aikaisemmin. Olikohan viime jaksosta venari? Ei tainnut ehkä olla. Kommentoikaa jos muistatte. Että oliks viime jaksosta venari. Mun mielestä ehkä vaan 19 tapu voitto. En oo varma. Mennyt vähän pelit sekaisin, kun pelin sitä sadan tapo haastata, niin siinä tuli aika paljon tvenareja ja jopa Snipu-sarjassa tulee aina välillä ainakin lähellä tvenareita. Siinä on se 1.17 tapo voitto ja tämmös, niin yltäs niinku tvenareita tulee itseasiassa vedetty aika paljon, mutta toisaalta nää on vähän tämmösiä röökirankkeja, niin eipä siinä nyt mitään. Erityisen vaikeeta pitäis olla. Mihin meidän vikat äijät nyt on? Tää on niin ärsyttävä etti näitä vikoja. Mä valitan joka kerta. Joka kerta valitan. Vikoista äijistä. Tää aina nää kämppää jossain. Nyt on kaksi kaveria vielä Serabuillissa jossain nää. Jossain nää vaan istuu. Epäilen, että saattaa kuolla Stormiin, mikä tarkoittaa mulle
sitä, että mitä kaveri touhuaa. Tuus tänne näin. Ärsyttää tän tyylinen gameplay. Olisiko vähän lostroidi? Impulsapelaukset myöhemmäksi, sain sydänkohtauksen. Fenari saatu. Kaikki mahdollisuudet 21 tapon voitto. Ja vikakaveri källää vielä jossain. Missä? Kaveri valmistunut källikoulusta. Nää kyllä jokainen, aina nää top puolestoista pelaajat. Niin, on kyllä käynyt kaikki mahdolliset källikoulut. Ikinä löydä, sinne vaan tulee. Siis aina mä vedän koko mapin läpitte. Kaikki puskat tarkistaa joka mökin. Sit ihan randomisti kolme alueen jälkeen se vaan köllättelee täällä. Joo. Se suuttu. Kun mä näytin, mitä se tekee. Mä suutun siitä, että sä teet mulla noin ja snipeaan sua. Okei. Hävittiinkö me? Mulla on vähän semmonen fiilis, että me hävittiin. Jos täällä ei ole hiili, niin mä taisin häviä. Ei mulla ole siellä. Mä taisin just iskeä karma. Kaveri ei todellakaan ollut hölkkää ja se oli kyllä källääjä, mutta se oli ammattikällääjä. Toi on kirjoittanut aika hyvät paperit källikoulusta. Källi! Mä oon professori källikoulussa! Lennä stormiin! Naps! 21 tapon voitto. Pieni actioni vielä loppuu ja... Miks tää kestää aika pitkään nykyään? Loading screen, et pääsee kattoo statsit. Katsotaan, jos tää on taas se 102%, niin mua oikeesti vähän harmittaa. Koska ihan turhaa pelaa näitä matseja loppuun ja sitä on taas 102. Mutta mulla on platinassa. Tää on 99%. Kelatkaa, 21 tapon voitto on vaan 7% enemmän kuin 9 tapon top 16. Tässä ei mitään järkeä. Portti vois vähän funtsittaa ränkkisysteemiä. Mutta kiitos, että katsoitte videon tänne asti. Koodi toisen F-shoppiin. Ilmainen tapa tukee meitä siinä. Nähdään seuraava video parissa.